Joo, eli pitkästä aikaa nyt omia moottoreita ihan rassaillaan, ja tässä on niin sanotusti meikäläisen paras kone ollut. Tämä on sitä oikealta ohjattavasta autosta. Mä ajoin sillä jäällä ja siitä meni laakerit siellä. Nyt mulla on sitten tuolla tehtynä Hajapusan mäntäinen alakerta, jonka päälle meinaan nostaa tämän kanne tästä imu- ja pakosarjoineen, ja sitten päästään penkittämään, että onko siitä nyt sen paremmaksi konneeksi. Tämähän on ihan oma mäntäinen, tai ei nyt ihan omaa, mutta sanotaan, että läpihengittävän mäntäinen alakerta vakioiskulla. Meikäläinenkin, kun on tämmöinen ihan perinteinen jokkisurpo, niin minähän niin kuin pelko persiissä, että tämä auto lähtee multa, niin tein källiä tänne. Ja pidin hitsillä vähän noihin muutamaan kannenpulttiin tuonne. Mutta nythän siinä kävi sille, että tämä auto on itsellä kuitenkin, niin nyt piti sitten tehdä tämä erikoisavain, jolla mä saa aukastua nämä pultit. Hyvä, että ei tullut tuo enempää tämä hitsattua, niin saa vielä purettuakin. Ja tosiaan menihän tämä kaupaksi multa tämä moottori ja tämä auto, mutta siinähän kävi sille, että ei niiden tarvinnut kantta siitä aukasta, että ne vaihteli laakereita tuolta alakautta. No niin, siinä olisi kansi nyt päällä ja vauhtipyörä ja pyöritteli öljynpainet tuosta virranjakaja paikalta sinne jo valmiiksi, ja lupaavalta näyttää. Vielä pitää ehtiä noin hihnapyörät ja muut, ja sitten todennäköisesti viikonloppuna penkitettäisiin tätä.
pönkitettyjä. Se nyt vähän riippuu, minkä väristä lasien läpi sitä kahtoo, niin että onko se nyt paras vai toisiksi tai kolmanneksi paras kone, mikä on penkitetty. Hyvähän se on tietenkin, mutta tuo parannus tuolla iskun jatkamisella, niin eihän se nyt mikään älytö ole. Eli siinä näkee, se on lyhyellä iskulla tuommoista 240 antanut tuo alapää ja 8 on ollut 210 yleensä. Ja nyt oli sitten 250 tuo alalla nuo painet ja 228. Eli se alas tulee tuommoista 7 nyttöniä ehkä lisää vääntöä ja myöskin tänne ylös 7 nyttöniä joku 8 hevosvoimaa. Nyt olisi niin kuin noin 165-166 ehkä se moottoriteho. Ja sitten mitä miettii, mitä nuo osat maksaa, eli pitkäiskunen kampi ja veivit ja hajapusan männät, niin kyllä siihen varmasti 500 ne menee vappailla markkinoilla, jos ne ostaa, niin ja mahdolliset koneistustyöt päälle, niin hevosvoiman hinnaksan tulloo joku 6-70, että aika kallistahan se on, mutta tietysti kaikki hevosvoimat tässä lajissa aina kelepaa, että vähän vaikka niistä joutuu maksamaan, niin viimeisiä hevosvoimia tässä aina silti haetaan.